tosta ja... Tää helkkaria. On tullut talvi. Oikein mukavaa päivää, aamua, iltaa, yötä, mitä ikinä sinne ruudun toiselle puolelle. Ja tervetuloa ensimmäisen virallisen Kauna Disc Golf-kanavan ratavideon pariin. Kyllä. Pelataan kierros ja pidetään hauskaa. Miten se nyt voi sanoa? Miten se on? Kaikki tää lumi on satanut nyt siis viime yönä. Meillä on harjaa, meillä on lapioa ja koitetaan selvitä. Isompaa kenkää myös. Kyllä. Pyrtsi, epsu, Yliskulman talvileiska. Let's go. Nautitaan. Noi, team number uno, check. Ja mitä olisikaan Kauna Disc Golf kierros ilman kaunaa? Kaunaa. Eli esitellään teille Game of Kauna, joka on tämmönen uusi strategiapeli, joka on luotu ihan suoraan frisbeegolfiin. Mikko Hakulinen Disc Golf, käykää kattoo sieltä tämmönen Vampulan kierros. Siellä saitte ensimaistiaisia tästä lajista, koska tää on mun mielestä aika niinku oma lajinsa. Tässä on ideana ehkä se, että joskus saattaa tuntua siltä, että janoaa pientä kostoa tai janoaa pientä vaihtelua tai jotain muuta. Niistä varten on kauna. Yleiseen positiivisuuteen vähän vaihtoehtoa. Fripajat on yleensä niin yltiöpositiivisia. Kyllä. Ja suomalaiset yleensäkin. Eli lähdetään samalla asetelmalla. Peli alussa jaetaan molemmille tietty määrä kaunapisteitä. Jaetaanko nyt 2? 2. Mennään sillä. Otetaan 2 per henkilö ja meillä on 3 eri tapaa, joilla semmoisen voi käyttää. Kun saavutaan mille tahansa tiille, niin voi huutaa kaunaa! Kaunaa! Ja sitten voi valita yhden 3. Ensimmäinen on bagin vaihto, eli pelataan toisen bagillä. Toinen vaihtoehto on se, että sun kaveri määrää sulle kiekon, jolla sä pelaat koko sen väylän loppuun. Myös puttaat sillä kiekolla. Loppuun, joo. Ja sitten 3 on noppaväylä. Ja se on irroituskulma, jos tulee erilaisia heittotyylejä. Kyllä, eli siellä on kaksi noppaa, toinen määrää kiekon, toinen määrää heittotyylin, niin jos siellä on vaikka hyzer tai anhyzer, niin meille se merkitsee heittokulmaa, jossa kiekon pitää lähteä liikkeelle, mutta sen jälkeen se saa tehdä ihan mitä tahansa. Juuri näin. Eiköhän lähetä? Joo, pidetään paljon kivampaa, mitä ajateltiinkin. Tästä tulee hauskaa. Tästä tulee tosi hauskaa. Toi kiekkoihin, niin se on aina kiva. Joo. Ja koska olemme Länsi-Suomessa, niin ykköstiiltä otetaan länsi-suomalainen mullikaani koolla. Mullikaani. Joo. Eli heittää yhden ja sitten jos se on huono tai jos se on hyvä, niin saa ottaa toisen ja sit saa päättää kummasta. Tavallaan heittää. Se menee vähän lämmittelyyn ykkösväylällä. Niin saa 2 heittoa ja niistä sitten valitsee hyvän mielen. Kyllä. Kiekon sitten. Ja kaunapeleissä sille ei ehkä ole ihan hirveästi merkitystä loppupeleissä. Niin, tai itse asiassa kaunapelissähän sä voit poistaa mullikanin tavallaan, koska sit sä pelaat yhdellä kiekolla vaikka siellä on strategia. Katsotaan mitä tulee. Onnea. Mitä tulee. Se on paari. Okei. Ja se on pirkku. Se on hyvä. Hieno heitto. Se on varmaan ringissä. On. Se oli hyzer. Se on hyvä. Mene. Ja sitten tulee. On. Se on täykkä. Ja sisään. Eikö edes tolppa? Se oli tolppa. Kilahti tolppa, kyllä. Kyllä. Eli tuossa on tolppa ja tuossa on pyrtsi. Joo. Eli ihan hyvä. Ihan Mä hyvä. hävisin tämän CTPn parilla metrillä. Ja siis törkeen hyvällä heitolla. Päivän eka menee aina. Se on yleensä aina. myös silleen, että pirkulla pitää aloittaa? No niinhän ne sanoo. Tai Starframeilla. Niin, se on se suora 100-metrinen ja pirkkualoitus. Ne on ne, mitä frisbeegolfissa tulee pelkästään. Niin ja tervetuloa ainakin tänne Länsi-Suomeen. Kiitos. Että lumi on niin kivaa, kun se jää joka paikkaan. Se on juuri näin. Sitä on rimmissä, sitä on harjassa, sitä on kalsareissa. Ja tässä kun kierros etenee, niin pisteitä tulee putkahtelemaan tänne erilaisin grafiikoin. Millä sortin grafiikkaa?
grafiikkaa. Tulee putkahtelemaan tänne ruutuun, niin tällä hetkellä molemmat -1, mikä on Yliskulmalla ihan kiva. Se on tosi hyvä startti kyllä. Ja sehän on kiinteä toi ykkösväylä tästä talvileiskalla. On. Periaatteessa sanotaan, että talvileiskalla niin ensimmäiseen 5 väylään, kun pääsee 2 alle, niin on ihan hyvä suoritus. Ja sitten sen jälkeen siellä alkaa tulla sit niitä. Tai itse asiassa 6 väylään, kun pääsee 2 alle. Pyrkimys on siihen. Pyrkimys on siihen. Jatketaan väylälle numero 2, joka on myös kiinteä kesäleiskasta. Tuommoinen 90 flexi tuolta metsän läpi ja nähdään siellä. Se on hyvä, jos se skippaa. Ja sehän liiteli kivasti. Se meni aika hyvin. Joo. Liiteli kivasti siellä. Se on hyvä, jos se skippaa. Kyllä, hyvältä näyttää. Oho, vähän tussahti, mutta otetaan. Meni kuitenkin eteenpäin. Kauna Disc Golfhan syntyi rakkaudesta lajiin ja rakkaudesta esimerkiksi tähän ihanaan Suomen kesään. Ja me lähdettiin myös täysillä päätyyn. Nimittäin meillä on myös TikTok-tili, meillä on Instagramit, meillä on meillä on kaikki tubet ja töböt ja höböt. Tule mukaan. Seuraavaa meidän mukavaa matkaa. Et halua missata näitä videoita. Tossa olisi tommonen luikautus jäljellä. Kypi 11. Hieno runi. Ja sitten olisi tämmönen 8. No ei se nyt ollut lähelläkään. Hyvä. Jaha. Sotakoneet ilmestyy pilvisyyteen. Kiva, kun yritetään vetää jotain spiikkiä toi kone menee samaan aikaan tossa. Morjesta. Eli meillä on foreaukko, meillä on backkariaukko. Kori näkyy siellä kallion päällä. Tää on ehkä kans joku 85. 76. Asia kunnossa. Pyrtsi ja Undertaker. Joo, mä yritän säästellä nyt Fireä vähän, että tarvii opetella talvipäkiä käyttämään, että heittää vaan underi enemmän. Se oli ihan hyvä. Pieni skippi vielä. Juuri näin. No se otti pienen skippi, aivan hyvä. 5. Mut sit päästään just tähän, että on vaatetusta, on kylmää keliä. Se jäi vähän vajaaksi. Joo. Pyrtsi on vähän lähempänä. No mä olen siinä 5. Noin. No olipa hyvä yritys. Pistänyt. Sä helistit lumet pois siitä korista. Joo, pitäähän se pelialusta ensin siivota. Vasurisiivous. Hyvä. Näillä meni. Ei auta. Kili. Mulla on täällä vähän tämmönen pieni lehmäkello. Ja väylä numero 4 talvileiskassa on kiinteä kesäväylä numero 3. Originaaliväylä on 128 metriä, hävytön par 3, mutta tää on nyt joku sitten, mä en edes yritä sanoa. 90. Se on tasa 90. Noniin. Se ei oo siellä. No se on hieno. Pysähdy. Joo. No joo. Kyllä sen sortin viidakko, että nyt ei ihan tiedä mitä pitäisi tehdä. Se on ehkä fore-hommia. Se on vaikea paari. No joo. Siellä se on. Paarin peijooni olisi tarjolla. Ahkera poika. Sitten saavutaankin talviväylälle numero 5. Just. Joo, aika hyvä prosentilla mä oon onneksi päässyt läpi tosta. Joo, tää ei oo kyllä mikään, varsinkaan backkari-pelaajalle, niin
Joo, tosi vaikea. On kyllä. Itsehän pelaan tähän paaria ja ehkä saattaa tulla jonkinnäköinen koitus, jos onnistuu. Mutta... Joo. Tällä väylällä semmoinen kuolettava puuosuma ei ole paha, eikä toikaan, koska se jäi väylälle. Se on paari. Niin se on paari, se on ihan fine tähän. Mitä sä sanoit? Vähän sellainen olo, niin kuin olisi Holmenkollenilla hiihtokilpailussa, kun tämmönen kello helisee tässä ja lunta maassa ja urheilujuhlan tuntua. Nimenomaan. Vähän jäi vielä tehtävää, mutta jos me otettaisiin se paari. Ei, aivan liian aikaisin. Oh no. Oho. Hyvä maistelu. Joo. Tein itselleni nyt nimittäin todella köpelösti ja ajauduin allikkoon. Sankariputit on näyttäviä. Pitäähän tällekin kanavalle saada jonkinnäköinen highlight. Todellakin. Kato, täällä on tämmönen. Siellä on orassi P2. Kiitos. Oot säkin Pyrtsi sitä mieltä, että asiakas on aina pyllystä? Niinhän se monesti menee, valitettavasti. Joskus myös fribaaja on pyllystä. Jos heittää noin huonoja lähäreitä, niin sit se on se bogi. Kyllä. Mut näitä me vastaan taistellaan täällä. Taistelut. Ensimmäiset kunnon nuoskalumet tullut maahan, niin sen kyllä huomaa. Kiekat on aivan täynnä ja pyyhe on märkä 5 ekan väylän jälkeen. Kyllä. Mutta siis, jos mitään tästä videosta otatte itsellenne, niin tulkaa käymään Yliskulmalla. Tää on ihan sikahieno paikka ja myös tää talvileiska on erittäin toimiva ja hyvin siis suunniteltu. Joo, tää on haastava, tää on kuitenkin mahdollinen ja sitten täällä on hyvä ylläpito. Kattokaa nyt tätä hei. Täällä on rakennettu portaat ja on meinaa hyvät portaat. Mikäs ne on, kun näitä tiitä ei pidetä kunnossa? Täällä on aina lunta täällä. No onneksi meillä on harjapyry. Mutta ettei tällaiset vanhat selkävikaiset liukastu täällä, niin pitää ylläpitoa vähän. Siihen niin hyvä. In nomine Patri Spiritus Sancti. Par 3, 116 metriä alamäkeen. Hyvä Pyrtsi. Ja koska meillä on Rysty Esa ja meillä on Kämmen Pyrtsi, niin me otetaan tähän semmonen pieni twisti tähän väylään ja otetaan pieni kauna! Yes. Sä osasit melkein odottaa vai? Mä osasin melkein odottaa, mutta mikäs nyt olisi sit niinku kupletin juoni? Näin marraskuussa 2023 Kaunahan on hyvinkin beta-vaiheessa. Eli me testataan erilaisia juttuja ja tästä tulee linkkiin tulee semmonen sivusto, mistä löytyy aina tähän asti testatut ja suunnitellut asiat tähän Kauna-peliin. Niin, mihin me nyt päädyttiin? Mä sanoisin, että mä olen vähän ollut purjeessa tässä väylässä, niin otetaan nopat. Mä luotan nyt niinku Kuksipyryn peleihin ja tuuriin. Noppajumaluus. Otetaan se, noppajumaluus. Asia kunnossa. Joo. No otetaan täältä. Et sanotaan näin, että se ei voi mennä hirveästi huonompaa välttämättä. Taas ihanat EP:n kurttuisat säkit löytyvät pelikentille. Täältä näin. Tulkaas mukaan. Nopathan on tosiaan tällaista, eli toisessa on forehand, anhyzer, hyzer, backhand, eli heittotyylejä, ja sitten toisessa on toi kiekko. Ja sitten kun on tämmönen noppa-logo, niin se tarkoittaa villiä korttia, eli sitten saa joko itse päättää tai sitten kaveri saa Tehdäänkö päättää. niin, että kaveri päättää? Saadaan pieni vaikeus tähän edes. Tää on ihanaa. Tää on muutenkin niin helppo. Mä heitän nyt Pyrtsi sulle. Heitä mulle. Putter roller. Siis, ja tää oli onneksi vaan rinkiin saakka vai? Ja tää on rinkiin saakka. Ei jestas. Ja nyt mä heitän sitten jotain toivottavasti hauskaa. Ei jestas. Understable ja minä määrään tyylin. Kuule, ei tää nyt ihan parhaan mahdollisella tavalla kyllä mennyt, mutta nyt mennään näillä. Ja mä määrään sulle understable. Kyllä me mennään rollerilla molemmat. Siis tämä väylä rollerilla. Ei vittu. Mut siis mulla on putteri.
Sulla on putteri ja mulla on understable roller. Pyrtsillä on nyt pointti. Mulla tuli nyt niinku, onko Jone putteri? Ei, älä nyt ei, lähdetä nyt tohon. Kun tää on vaikea kysymys, koska periaatteessahan approach-kiekko yleensä luetaan putteriksi. Ja sitten taas joku sanoo, että se menee siinä niin kuin nopeudessa raja, että nelosnopeuden ei ole enää niin kuin putteri, vaan se on lähestymiskiekko. No mä ymmärrän joku sharkki, se on midari. Ja se on nelosnopeus. Niin. Ja kojotti on midari. Ja perusroki on nelonen. Mutta Jone on vähän siinä ja tässä. Koska mä voin tehdä forerollerin myöskin. Me tehdään niin, että katsojat rankasee meitä tämän videon kommenteissa ja kertoo tämän nyt ihan faktana, että miten tämä nyt menee. Mutta nelosnopeus on nyt tällä kertaa sitten vielä putteri. Jone on putteri. Eli lähestymiskiekot, jotka luetaan Jone kautta Toro-luokkaan, ovat nyt puttereita. No toi kuulosti pahalta. Mennään jo. Putter roller. Se valikoituu nyt mulle tässä, niinku, nyt ei ilmeillä siellä yhtä. Siinä lukee put and approach. Joo, kyllä. Voitte ristiinnaulita meidät, mutta vasta myöhemmin. On se rolleri metsässä aina kiva. Mä menen nyt sit Roadrunnerilla, 161 grammaa, kelpaaks tää? Roadrunner ja alivakaus, niin kyllähän ne on niinku synonyymi. Noniin, asia kunnossa. Ei kaikki itse asiassa ole, mutta kyllä toi on. Kyllä toi on alivakaus. Mennään tällä. Sovitaan, että tää nyt on. Ja kutti rolliväylälle. Joo, eli 30 metriä edetty. Musta tuntuu nyt, Pyrtsi, että mä en vaihda kiekkoa tässä kohtaa. Selvä. Ja Skyrollerhan on yhä niin kuin mahdollinen. Se on niin kuin put and approach disc myöskin. Skyroller. Ai, kun osuu vähän. Se osuu puuhun, mutta se on eteenpäin. Eteenpäin. Sä päädyit tänne ihan ok paikkaan siis kuitenkin. Yllättävän hyvä. Oon yllättynyt itsekin. Lähden kyllä put and approach diskillä. Tässä ei lue sitä. Tätä mä en lue. Tuossa se lukee. Katsotaan oikein. Joo, put and approach. Yes, mennään Jonella. Käännä. Voi. Se on kakkosringissä. Se ei ollut rolleri, se oli pomppia. Mä turvaudun siihen, että nyt mä pääsen rullalla jotenkin tonne rinkiin. Ja sit sais putata ja sit ottaa sen bokin pois. En saa hävitä tuolle kykyölle tällä väylällä. Ai se tuli näin pitkälle, hyvä. Tänne me tultiin, siinä se näkyy. Ja tuolla on kori. Understable roller. Mut kun täällä ei oo mitään. Eli mä koitan heittää siihen kameraständin luokse nyt bäkkärirulla ja katsotaan mitä tapahtuu. Nonni. Kyllä. Yhä kakkosrinki. Eli joudut vielä menee rullalla. Kyllä. Missä sä oot? Siis se pomppi alkuun, mut sit se on rullannut näköjään lopussa vielä. Eli säkin oot niinku kakkosringissä? Mä oon kakkosringissä, mä olen tässä. Joo. Älä tuu takaisin. Oi, no se jäi rinkiin. Se on putilla nyt jo. Kato, 10. 11. No niin, mennään tällä aerolla sitten, kun se on kerran understable. Kyllä. Niin tähtää nyt vaan tohon juureen ja hoida homma kotiin. Hyvä. Ehkä se lasketaan. Se oli hyvä. Joo, se tuli pystyssä alas. On se. Kaunaboki ei ole koskaan huono asia. Ei, kaunabogia mulla meni tuplaksi. Et sheivannut. En sheivannut. Katsotaan mitä katsojat sit antaa. Me ei olla nyt ihan varmoja, että oliko toi Pyrtsin peli nyt pelattu ihan oikein. Joo, ja mähän haastan tätä asiaa ihan vaan sen takia, että saatais jotain kaunaa tähän meidän meininkiin. Niin, kyllähän noi Jonen sukuiset lähestymiskiekot on vissiin aika yleisesti sinne putterikategoriaan luettu, niin ehkä mä nyt en kanna kaunaa tästä sen enempää. Ja näin päästään etuisin väylälle numero 7, joka on Kesäleiskassa väylä numero 5, par 325 metriä, ja sanoisin, että ainakin mulle niin nimenomaan par 3
ei tähän oikein mitään muuta on näillä keleillä ja povereilla tehtävissä. Ja näin Kauna Disc Golf-kanavalle hyvin kuuluvasti, niin eihän me mitään vuoroja noudateta. Pyrtsi somettaa tuolla omaa OnlyPants-tiliään, niin mä heitän tässä välissä nyt sitten. Only can pants. Se on tommonen hyvin terve 85-metrinen ja siitä mennään. Jos sä menet normipelillä, niin mikä on sun normipeli? No mä menen nyt... Zonella? Ei, tällä kertaa en mene. Mä menen underilla sellaisen pienen foren, mikä vähän flippaa ja menee korin suuntaan, mutta tässä kun ei tarvi päästä korille asti, se on paaripeliä vaan, että tonne niitylle ja siitä jatketaan. Oho, ois voinut liukastuukin. Ja sä menit kuksi välistä ja sä oot siellä niityllä. Se on niityllä. Oli paha sliperi. Pitäisikö joskus luoda tytäryhtiö Kuksi Disc Golf? Kuksi Disc Golf. Päätähtenä tämä mies. Siinä on kiekko, siinä on eväs. Niin, suu täynnä pullaa. Ja tuolla jossain kori. Mene sisään. Vitsi miten hieno. No oli se hyvä heitto. Osu takapuuhun, eli hyvä stoppi. Joo. Löytyykö? Jaska, missä on se Jaska? Jaska! Jaska mennyt piiloon. Jaska on mennyt piiloon, mokoma. Feidi. Mitä? Mitä? Ehkä mä sanoin sen liian turhan napakasti. Tää Jaska otti varmaan nokkiinsa. Mä oon nyt ainakaan varma, että tää on jonkun ensimmäisen tube-kierroksen kirous. No siis practically ei ekan, mutta siis eka Kauna tube-kierroksen kirous. Mä oon tulossa hyssessä, dappadappadaa, suoraan korille. Ei, osun puuhun, putoan alas ja rollaan. Kauhean kiva. Siitä mä kiitän pelin luojaa, että se noppajuttu ei enää päde. Tässä olisi tommonen matala suora linja tommonen tosta kuusen oksien läpi. Oiskohan Lisoten Simppa musta ylpeä, jos mä laittaisin tosta? Yritin. Vaputti. Vaputti. Hieno. Kaunapoika Epsu vähän mukeltaa. Skoretkin tulee taas ruutuun pitkästä aikaa. Meillä on pari väylää etuisin jäljellä. Ja sit siirrytäänkin seuraavassa videossa kohti takaisin. Ja näin se on, että Epsu otti ensin tuplavogin ja nyt se otti bogin. Ja nyt tullaan väylälle, joka on kuulunut mun lempareihin alusta asti. Mä heitin tähän aluksi väylädriveria. Mä päätin, että mä en tarvii väylädriveria, kun mä menen tonne. Sitten mä päätin, että mä heitän siihen vaan midareita tai hitaampia. Ja mä sanoin Pyrtsille, että jos sä näet, että mä heitän tähän nopeampaa kuin midari, niin sä saat vetää mun avokämmenellä poskelle. Saapahan vähän adrenaliinia. Ja nyt kun tuli talvi, niin mä puhuin itteni siihen, että Leopardi on midari. Mennään siis sillä. Tästä saa hyvät energiat aina tältä väylältä. Hei, anteeksi mä heitän. Se oli puu. Mä menen Firebird midarilla. Firebird midari. Nice. Down, boy! Down! Mitä siinä tapahtuu? No joo, keskellä väylä. Ekojen kunnon pakkasten jälkeen niin täällä jääty semmoset ikävät metsä- kautta peltolammikot, niin nyt täällä on semmosia mukavia yllätyksiä, kun täällä kävelee, että saattaa jalka viilentyä äkisti. Pikkasen tämmönen suojaisa meininki. Joo, tästä me tehdään hieno lähäri. Ei se nyt ehkä highlightsiin päässyt, mutta se on siellä päin. Putilla hyvin. Eikö teillä Pyrtsi ollutkin takka koton? On. Ajattelin, että me voitais tossa joku päivä kokoontua sinne kivasti ja laitetaan semmoset Suomi-villapaidat päälle ja sitten kerrotaan itsestämme takkatulen ääressä. Ryijyt esiin.
Ei. Vähän tämmönen hauska ylämäkikävelyasento vielä. Se jäi sinne! Hieno putti. Bogijuna on ohi. Hyvä. Voitelulounalle olisi tarvetta, mutta sitä ennen yksi kauna! Tälle! Kyllä, edessä on etuysin viimeinen väylä. Reilu 80, melkein 90. Ja me otetaan bagin vaihto. Mikä mä olen mitään arvostelemaan, mutta mä sanoisin, että nyt sä kyllä vähän ammuit omaa jalkaa tällä. En mä mitään ampunut. Mut se on ihan, sä näet asian eri lailla. Sulla on firebirdiä. Mut sulla on kojootti myös niin kuin mullakin. No mut se on erilainen kojootti. Ei se kyllä oo. Kyllä meillä on tommonen kätevä uuden teknologian harja, mikä kerää sen lumen kätevästi sinne itteensä, niin sit sitä voi viedä kotiin. Sinne takka tulee eteen. Mutta vakavasti puheen voin suositella tollasta harjaa, jonka päässä on tommonen hauska skraba. Mikäs sen nimi nyt olikaan? Petkele. Mutta on Muovinen petkele. Sit kun tulee lunta ja se tampataan joidenkin random piittaamattomien fribaharrastajien puolesta tonne mattoon, niin tolla muovipetkeleellä saa sitä irti sieltä, mutta se matto ei vahingoitu hirveästi siinä. Kyllä. Suosittelen, olisiko toi ollut jostain K-raudasta tai puuilosta tai jostain vastaavasta. Otais sulla joku 15 € huitteella. No niin, ja koska bagin vaihto on kyseessä, niin se tarkoittaa, että koko väylä pelataan loppuun sillä kaverin bagillä, myös putit. Kyllä, joo. Ja väylä on sen muotoinen, että mä oon heittänyt tähän joskus kojottia, joka löytyy myös Pyrtsin bagista, ja sitten mä oon heittänyt Fireä, mikä löytyy myös Pyrtsin bagista, niin mä menen täällä jälkimmäisellä. Ja mä otan täältä tämmösen Fire, mikä saa hukata. Joo, just se. Just se. Ja kun mä katon vielä, ei, kyllä toi mä haluan hukata. Näin. Hyvästi. Mitäs sä haluat? Hukata vai? Sekin. Ei, kyllä mä menen varmaan sillä kojotilla. Mä menen silti tällä. Sä menet kojotilla. Joo. Kori on tuolla kuusten takana alhaalla ja sinne flexataan. Sinne flexataan. On hyvä. Koska se menee suoraan, se kiertää sen kuusen. Otti pieni jarru, mutta se on ringissä. 6-7 metriä. Joo. Anna kivi. No. Sori, jätin roikkuun. Joo, mä koitan flexata semmosen. Älä antsaa pistä siihen. Kyllä mä ihan koska mä en heitä niin täysin. Okei, selvä. Tai sit max flattinen. Okei, flattinen. Eikö se ole ihana kiekko? Taidan varastaa sen. Et varasta. Ollaanko me Pyrtsi ihan greenillä No täällä? mehän ollaan ihan vierekkäin tässä. Ai vitsi. Tää oli hienoa, koska harvoin kaunaväylällä tapahtuu näin. No se on kyllä historiallista. Hienoa. Ja sitten oranssi P2 menee aina mukiin. Aika usein ainakin. Otetaan me vielä tämmönen etelä-eurooppalainen. Otetaanhan me. Otetaanhan me. Starframe. Joo. Ja siihen päättyy Yliskulman talvileiskan Etu9 ensimmäinen Kauna Disc Golf -kierrosvideo ikinä. Kyllä. Kiitos siitä. Kiitos tästä ja jatketaan kohta tuolla takaysillä ja sitä ennen ne vakiojutut. Eli tähän alas tulee semmonen paneeli, tehkää tykkäykset ja jakamiset ja kommentoinnit. Auttakaa meitä eteenpäin, niin me tehdään teille toivomaanne kontenttia tulevaisuudessa. Nähdään ensi videossa. Palataan.